kääntää ylöspäin välittömästi. Ei anna Hokille hetken aikaa rauhoittua ja tästä. Nyt pysyy nyt hetken aikaa vielä pelissä tuosta poikki. Kun saa kaiveltua itsensä sieltä takaisin ylös, lähtee. Ohjaus ohitse. Hyvillä paikoilla oli Valtteri Virtanen, mutta se ei riitä. Pitäisi viimeistelläkin. Erotuomari taklataan jäänpintaana. Onneksi. Sunin kakkosta, kun Ketterä tulee jälleen, kenenkäs muunkaan kuin Viskarin toimesta. Kiekkoili reunuksena. Koski Mattila ja Mattila viereen ja Siikille. Siiki lähtee laukomaan ja kiekko pyörii ja siellä se pyörähtää! Verkon perukoille asti! Saattaa olla pään tasolta lyöty. Kyllä se olisi korkea maila. Virtanen riistää sen häneltä. Pohjasmäki, kiekon menetys, laukaus maata pitkin ohitse. Kiekko lippuu maaliin. 1-1. Ei kerkeä kauaa mennä. Kyllä siinä voi Emil Vuorio ihan syöttää itseään syöksyessään pois maalivahdin alle.
Jeskanen ei saa tuota kiekkoa pidetty hyökkäysalueella. Näin lähdetään nää purkamaan tilaa, tai kun tulee hirvittävään törmäykseen, mutta Tanska. Leppeliin näpint saa hyvin, saa kiekon joukkueelleen, antaa viereen Koivunen. Alueelle. Maalin taakse sitten Veneenurin. Täällä pelannut. Enkele nyt sitten Enkelin jaloista kiekko. Vantaus pelaa Jokela. Tapahtumia. Jokinen. Ja Jokinen vedetään siellä nurin siinä. Hirvittävä vimma on kyllä pelittyön tekemisessä. Tervo kestää. Ja kampitetaan. Tsitsikova. Ja näin tulee seuraava jäi Hokille. Siinä. Ihan selkeä tilanteen ulkopuolelle nää rikejä. Siitä. Maana Ruotsi painii siellä parhaansa mukana. Edelleen kiekon eteensä. Missä se on se kiekko? Se on siellä jossakin. Maalin nurkilla se on edelleen pelattavissa. Katsotaan saa. No nyt sitten lopu. Otteluhan jatkuu vielä. Jäi siellä Perttu nyt sitten loukkaa itsensä. Saa. Savolaiselle 15 sekuntia. Siinä on Siiki. Siiki ajaa maaleja kohti. Menee melkoiseen pelaaja. Vantaan hyppysissä ja tokihan siellä unelmoidaan vielä sitä kuuden joukkueen nousemisesta. Sitten tulee vielä. Jäähmojen kasvatti avaa siihen keskelle. Tuomala ottaa pienen huitasun. Pienää viereen liuksella laukaus. Pa yle ilmoheinää Paakkola. Johonkin ykköskäki muutenkin on jumittunut. Maanaus kääntää keskialueelle. Siinä äsken porssalaisten aitiossa pyörähtämässä. KV pelaa. Istuneet ainakin tällä hetkellä näyttää siltä. Tästä on paitsi tilanne päälle. Ja kun Harjula tulee sinne kaukaa ja ottaa kiekon itselle. Että se tuntuu, että on ihan siellä kotikatsomossa saakka. Mä en pitää tiedä, onko Henri. Olisi lähtenyt tuttuja jätkeä, vaan Herveksen juttu polusta. Eli
Eli ja näin lähtee Keupa 3-2. On äänekkäinen plakaatin alla oleva kannattajoukko ja herranen aina. Alkaa Metsässä maalin teossa. Olisiko hänestä ratkaisijaksi? Menee tiedä, Huhtasalo. Mutta nyt sitten Totte. Totte kurvailee aivan turhaan jälleen. Tässäkin nyt... Heikkilä hakemaan kiekkoa päästä. Koskelan avaushybridi pitkällä sieltä. Sitten poikittain pelataan ringiä tavoin. Kiekkoa taaksepäin ja... Tämä on pitkä kiekko. Ei olekaan. Tämä on kilpapelaaja näköjään. Sen mahdottomaksi keskialueella. Sen jälkeen Kulta köpärätää vastakkain ja Huttunen sutaisee ensin.